ollaan saavuttu eilen illalla Joensuuhun. Me ollaan käyty nyt mun leikkauksen jälkeen täällä Joensuussa varmaan joku 4 kertaa. Poristahan ajaa siis varmaan suorilta ajaisi 6 tuntia, mutta sit kun pitää pysähtyä, niin on tää vähintään semmonen 7 tunnin reissu. Mut nyt tänään on iso päivä, koska mulla on ekaa kertaa nopeustestit leikkauksen jälkeen sekä voimatestejä me ollaan tehty heti leikkauksen jälkeen, mutta katsotaan myös millainen ne on kehittynyt. Mut tänään mä juoksen kennoihin ja katsotaan rehellisesti, että missä tilanteessa mun nopeustasot on. Siitä leikkauksesta tulee nyt sitten 7,5 kuukautta ja itse vammasta sitten 8,5 kuukautta, niin nopeustreenejä mä oon tehnyt 4. Ei varmaan ihan enkkakunnos oo, mutta annetaan itsemme yllättyä. Meidän tottelematon piski. Ei ollut hiljaa huoneessa, niin piti ottaa tän aamupalalla. Ville on tyytyväinen. Siihen sillä harjoittelulla reagoida, että mitä muuttuu. Ja nyt jos maksimivoima laskee, niin ei me reagoida siihen, että ok, nyt kun tekee 2 maksimivoimaa viikossa, vaan se, että me pitää ymmärtää, että se harjoittelu pitää tehdä johtaa siihen lopputilanteeseen, missä ollaan. Jos mä mietin niin mun jalkojen tuntemuksia eiliseltä, mulla on tää niin vasemman jalan lonkakoukista ja arka, mutta sit mulla on täältä taas oikealla puolella tää pakara yläosa arka. Se on niinku... Niin. Nyt kaikki täydessä. 3 ja painetaan, anna täysillä, purista, loppu! Hyvä! No ei, nyt tääkö tulee lukemaan. Nyt musta tulee mun kroppa hartia. Hyvä. Tosi kovaa. Teekö mä jotain? Ei. Noniin, ota pakko. Mennään täysillä. Matkalla Joensuusta Jyväskylään. Mulla oli äskeinen voimatesti. Se meni ihan hyvin. Ei ollut nyt mitään ehkä selkeät semmoista parannusta tullut tässä vaiheessa siihen. Mä saan vielä myöhemmin siitä analyysi. Mutta tärkeintä oli, että nopeus on mennyt hyvin eteenpäin. Siis todella hyvin. Täytyy sanoa jopa ehkä itselle uskomattoman hyvin, koska tässä on aika vähän aikaa ehtinyt juosta ja ollut kuitenkin kuntoutus takana jo. Siis vammasta on jo 8 kuukautta ja leikkauksesta 7,5 kuukautta. Niin oli siis tosi positiivinen yllätys, niin ei tämmönen pieni tasaantuminen sit voimatreeneissä ehkä tai voimatesteissä niin paljon haittaa. Joskus olisi ehkä haitannut, joskus on ollut vähän malttamattomampi, mutta nykyään jos jotain ainakin nämä vammat ja kokemus on osoittanut, niin maltti on valttia. Mutta nyt me ollaan matkalla Jyväskylään. Siellä on tänään kuvaus Janni Hussinkaan, kuvataan tämmöistä Kalevan kisojen ja rallien yhteismainosta, missä mä pääsen opettaa Jannille vähän aitoja ja Janni pääsee opettaa mulle rallinuottien lukemista.
varmaan laittaa itse. Voitto kotiin. Vai mitä? Voitto kotiin. Joo, tosi hyvin meni. Nopea optima. Rahaa tuli tilille 100 000 euroa. No niin, hyvä. Se vaan se lähtö on varmaan auki. Joo, kuka haluaa lahjoittaa? Mutta hyvin. Alus oli vaikeita niin kuin olettikin, mutta viimeinen veto meni jo tosi hyvin. Joo. Sitten kun oppi vähän niinku lukee sitä tietä, kun aluksi ei ollut mitään muuta, että mä luin tätä, mutta sit se alkoi helpottua koko ajan. Se oli kyllä tosi kivaa. Viimeisessä vedossa oli jo vähän vauhtiikin. Niin kuin Noora sanoi, että eikö tää kuljettaa kovaa? Niin. Niin. Lukemiseen niin sitä ei tajunnut edes välillä sitä vauhtia, paitsi sit kun tuli mahapohjas tuntui sen, niin sit tuli taas. Mitä täällä olikin vielä? Ai niin tää. On joku piuha missä. Moi. No niin. Hei, kiitos.